randomikista tuli tähän. Joo, no jotain tästä. Älä vielä rupea naurattaa. Joo. No niin, muistat, ettei se on nielestä. Mitä tapahtui? Mitä tapahtui kissalle? Kun ei auton alla. Tästä tulee niin hauskaa. Ja mä sanon, että me naurataan ihan sama. Älä nyt naura vielä elikulle. Ai niin. No, niin. Mitä tapahtui pikkukalle, kun oli juuri kaivu? No kuoli saatana. Ei. No se kuoli ja sit kuoli janalla. Elkku, kato tänne. Vittu tää on märkä. No mikä sieltä saa nauramaan? Ei se mitään. Peukku ei tajua ojaa. Mikä se tuntuu? Ei se mitään. Ja kuoraju perässä. No niin, Timo. Mites tänään suupannaa? Vedätkö sun? No niin, nyt tulee sinun vuoro. Tästä tulee tohon niin nauru. Älä vielä sitten nauru. Se ei oo hyväksy siellä nyt sylkäsit minun naamalle. Et sylkäse sinne tuoliin. No. Mitäs nyt suupannaan? No täyteen vittu. Tiedätkö mitä tapahtuu kun läskiiliäs juoksee? Nännit heiluu saatana. Ei vieläkään. Sit hanuri heiluu. Ajattele sen mielessäsi. Mieti. Muista se päättäväinen ilme, joka haluu päästä perille 100 metrillä. Se on parempi kuin Usain Bolt. Painaa enemmän kuin... Joka nimiä nyt ei mainita. Ei mennä. Tiedätkö mitä se kissa sanoo? En taho panna toimiksi. Mitä tapahtuu kissalle, kun se jää autolle? Ei minun renkaiden väliä selvis hengissä. No ei tätä mitenkään. Vielä yksi yritys, sen jälkeen se on luoputtu. Tää nyt tämmönen. Tää käykö tulee kakkahätä. No se menee housuun. Vuoro. Ja suupannaa! No täyteen vettä! Joo, leväkseen. Ei, tänne päin. Kuule! Hän pani leivän pois, jota oli juuri... Ei. Sanotaan loppuun. Mitä? Sanotaan loppuun. Sanotaan loppuun katsojille. Hän laittoi leivän pois, tää oli juuri panemassa suuhun.